Ahmoinen on Suomen kunta, joka sijaitsee Keski-Suomen maakunnassa. Kunnassa asuu 2287 ihmistä. Lähes kolmasosa kunnasta on järvien peitossa. Jos järvien rantaviivat yhdistää yhdeksi suoraksi linjaksi, syntyy muutaman tuhannen kilometrin pituinen rantaviiva. Väestötiheys on 3,46 asukasta neliökilometriä kohden. Kuhmoisten naapurikuntia ovat Jämsä, Kangasala, Luhanka, Orivesi, Padasjoki ja Sysmä. Päijänteen rannalla sijaitseva Kuhmoinen kuuluu Jämsän seutukuntaan ja se on Keski-Suomen maakunnan eteläisin kunta. Ennen vuoden 1997 läänin uudistusta se oli osa Päijät-Hämeen maakuntaa, vaikka se siirrettiinkin Hämeen läänistä Keski-Suomen lääniin vuonna 1974. Ihmisiä on Kuhmoisten alueella liikkunut jo tuhansien vuosien ajan, mistä osaltaan todistavat kunnan alueelta löytyneet kalliomaalaukset ja muut muinaisjäännökset. Kuhmoisten kauniita luonnonmaisemia ovat tallentaneet Kankaalle useat kultakauden taiteilijat, kuten Pekka Halonen, Kalle Löytänä, Markus Kollin sekä Väinö Hämäläinen. Nykyään Kuhmoinen on kesäasukkaiden suosima kunta, ja sen asukasluku kolminkertaistuu kesäkuukausien aikana. Kuhmoisessa eletään rauhallista ja verkkaista suomalaista maaseutuelämää. Talven rauha ja hiljaisuus muuttuu kesällä meluisaksi vilskeeksi, kun turisteja saapuu Kuhmoiseen lomailemaan. Kuhmoinen on erittäin kaunis ja miellyttävä paikka mihin vuoden aikaan tahansa. Suomi näyttää parhaat puolensa Kuhmoisen kaltaisissa paikoissa. Käydään yhdessä vierailulla tässä vieraanvaraisessa kunnassa. Hei, olemme Kädet puhuvat -ohjelmassa. Tänään olemme täällä Keski-Suomessa. Vieraanamme on mieshenkilö, joka on monia vuosia elänyt kuurojen parissa. Mielenkiinnolla haastattelemme häntä ja otamme selvää, kuka hän on. Tulkaa mukaan katsomaan. Hei. Hei. Tervetuloa. Hauska tavata. Mukava tavata sinua. Minun nimeni on Risto Ojala. Viittomamerkki on Risto. Voisitko kertoa, mikä tämä talo on? Joo. Tämä oli ennen ensimmäinen vakituinen työpaikkani, jossa toimin kurssikeskuksen johtajana. Paikan nimi on Kopola. Sen nimi näkyy tuolla. Viittomerkki Kopola tulee sanasta koputtaa. Paikan omistaa Kuulonhuoltoliitto ja sen nykyinen nimi on Kuuloliiton kurssikeskus ja se palvelee koko Suomea. Huonokuuloisille, kuuroutuneille ihmisille on kursseja. Toimintaan kuuluu monenlaisia kursseja. Aivan. Thank you.
tuolla on lentokone. Niin. Tämä on minun kotikirkkoni. Asun Kuhmoisten kunnassa. Ja olen asunut täällä vuodesta 1975 lähtien. Käyn usein kirkon Jumalan palveluksessa. Olen mukana toiminnassa ja saarnaan kirkossa. Jaa, mukavaa. Tässä kunnassa on asukkaita reilut 2000. Joo, pieni kunta. Joo, pieni kunta. Milloin kirkko on rakennettu? Se on rakennettu 230 vuotta sitten. Silloin Suomi kuului Ruotsille ja Ruotsin kuninkaana oli Gustav III. Hän antoi luvan rakentaa tämän kirkon. Pääsemmekö sisälle? Ovet ovat kiinni, näin arkipäivisin. Harmi. Olisi mukava katsella sitä sisältä. Sinun tulee tulla tänne myöhemmin uudestaan. Nyt olemme Kuhmoisten satamassa. Olemme suuren Päijänne järven rannalla. Jyväskylästä Lahteen on noin 120 kilometriä ja välillä on tosi paljon järviä, varmaan satoja. Kesällä tänne tulee noin 10 000 kesäasukasta ja silloin satama on täynnä laivoja ja purjeveneitä. Joo. Tuolla on vanha saha. Juu, todella. Täällä on varmasti kaunista kesällä. Kiitos sinulle. Oli mukava, että opastit meille Kuhmoisten kuntaa. Huomasin, että viitoit Kuhmoinen näin. Mistä tämä viittomamerkki tulee? Joo, kunnan merkki on punainen ja valkoinen. Se on sen viittoma. Kerro jotain omasta taustastasi ja ammatistasi. Aloitin työni 1975 Kopolan kurssikeskuksen johtajana, jossa toimin 15 vuotta. Tulin sinne, koska vanhempani ovat kuuroja. Kopola pyysi minut johtajan tehtävään. Sieltä menin Kuurojen liittoon Helsinkiin
ja olin Kuurojen kirjastossa töissä. Toimin siellä 5 vuotta, 1990-1995. Sitten vuodesta 1995-2007 olin Kuurojen palvelusäätiössä Jyväskylässä palvelukeskus Metsolassa. Olin siellä johtajana noin 11 vuotta. Se oli viimeinen työpaikkani, joten ammatiltani olen johtaja. Sinulla on ollut monia työpaikkoja. Kyllä, 3 paikkaa. Olet Kuurosta perheestä. Mikä oli lapsuuden aikasi mukavin muisto? Muistatko? Minun vanhempani ovat Kuuroja. Olen Koda. Vanhempani tapasivat Oulun Kuurojen koulussa. He olivat luokkatovereita ja koulun jälkeen he menivät naimisiin. Olen lapsesta lähtien ollut koko ajan Kuurojen parissa. Äidin kieleni on viittomakieli. Lisäksi puhun suomen kielellä. Olet työskennellyt huonokuuloisten, kuurosokeiden ja kuurojen parissa kauan aikaa. Millaista se on ollut? Kerroin jo, että minulla oli ollut 3 työpaikkaa. Viimeiset Kuurojen liitossa ja Kuurojen palvelukeskuksen säätiössä, jossa työskentelin heidän kanssaan. Opin pienenä viittomakieltä. Muistan, kun olin pienenä Kuurojen kanssa. Olin aina Säynätsalon Kuurojen yhdistyksen tapahtumissa mukana. Lisäksi osallistuin muualla Jyväskylässä Kuurojen juhliin. Se kaikki kuului elämääni Kuurojen yhteisössä. Säynätsalon pienessä kunnassa oli 3 saarta. Siellä Kuurojen yhteys oli vahvaa. Olimme kuin pieni perhe osana yhteistä suurperhettä. Kuuroja kävi meillä usein kylässä ja me kävimme heillä. Vanhemmat koulukaverit tulivat omilla autoillaan meille. Yhteytemme oli vahva. Olet kirjoittanut monia kirjoja. Kerro niistä jotakin. Joo, ennen kirjoittelin monia artikkeleita lehtiin, Kuurojen liiton lehteen kuuloviestiin. Sitten Kuurojen palvelusäätiö toiminnanjohtaja pyysi minua kirjoittamaan Kuurojen palvelusäätiön historian. Oli vuosi 1986 ja kirjoitin sitä 9 kuukautta. Se oli kuin 9 kuukauden raskausaika. Kirja valmistui sen jälkeen. Miten kuuromykkiä tahdottiin auttaa? Tämä oli viimeisin juttu Kuurojen palvelusäätiön henkilöistä ja koski asiakkaiden historiaa. Haastattelin 50-60 henkilöä. Se oli vuonna 2007. Ensimmäinen kirjani sisältää enimmäkseen organisaation historiaa ja viimeisin yksityisten henkilöiden historiaa. Mitä muuta olet kirjoittanut? Olen kirjoittanut yli 10 kirjaa. Yksi oli Oulun Kuurojen koulun historia. Omat vanhempani kävivät koulunsa Oulun Kuurojen koulussa ja koulun johtaja pyysi minua kirjoittamaan koulun 100-vuotishistorian. Kirjoitin sitäkin 9 kuukauden ajan.
kun kirja valmistui 2007, ei vaan 1999, Kuurojen palvelusäätiön 110-vuotishistoria oli vuonna 2007. Mielenkiintoista, että olet kirjoittanut niin monta kirjaa. Olet opiskellut myös teologiaa ja valmistunut papiksi. Miten kiinnostuit papin urasta? Aloitin teologian opiskelun, kun täytin 60 vuotta. Kun jäin eläkkeelle, olin, että mitä minä teen. Päätin hakea Helsingin yliopistoon opiskelemaan teologiaa aktiivisesti. Tunsin voimakkaasti, että minun tuli opiskella teologiaa. Olin ennen kirjoittanut paljon hengellisiin lehtiin ja 70-luvun alkupuolella tulin uskoon. Olen ollut kohta jo 40 vuotta uskossa. Haluan toimia aktiivisesti, koska elän eläkkeellä ja minulla on aikaa. Voin olla mukana hengellisessä työssä. Teologia vahvistaa tietämystäni. Näin voin viedä evankeliumia eteenpäin ja levittää sitä eri puolille. Kirjoittaa lehtiin, tavata ihmisiä tai keskustella vain hengellisistä asioista. En ole virallisesti pappi, sillä minua ei ole vielä vihitty tehtävään. Olen hakenut papin työtä, mutta en ole saanut sitä. On vaikeaa saada työtä, mutta minulla on teologian maisterin tutkinto ja voin toimia Jumalan palveluksissa, saarnata, mutta kastaa tai ehdollista jakaa tai muuta sellaista en voi tehdä. Opetatko myös raamattupiirissä? Kyllä. Olen opettanut usein raamattupiireissä. Olen ollut Kuurojen Jumalan palveluksissa, saarnannut kuuroille Jyväskylässä, Oovikissa, Oulussa ja monissa eri paikoissa. Olet opiskellut taas lisää. Nyt opiskelet Jyväskylän yliopistolla viittomakielen maisteriksi. Vaikka osaat viittomakielen, olet vielä kiinnostunut opiskelemaan sitä lisää. Kerrotko, mitä viittomakielen opintoihin liittyy? Viittomakielen maisterin tutkinto-ohjelma sisältää viittomakielen rakennetta, kielioppia sekä monenlaisia muita asioita. Se on syväopiskelua. Vaikka osataan viittoa, tarvitaan aina lisää tietoa. Esimerkiksi jos äidinkielen opettaja osaa suomen kieltä tai ruotsin opettaja osaa ruotsin puhekieltä, ei voi olla pätevä opettaja, jos ei ole opiskellut yliopistossa. Samalla tavalla viittomakielessä on pakko tehdä lisäopintoja, ja se kestää noin 4-5 vuotta riippuen aikataulusta. Vielä lopuksi. Mikä elämässäsi tai elämän kokemuksessasi on ollut ihmeellistä? Tasan 6 vuotta sitten olin maksaleikkauksessa. Kyse oli maksan siirrosta. Olin silloin huonokuntoinen ja minut vietiin Jyväskylän keskussairaalasta ambulanssilla Helsinkiin. Lääkäri sanoi, että leikkaus on tehtävä heti ja minut nukutettiin. Vaimoni meni kaupungille yömajoitukseen. Lääkäri soitti hänelle ja kertoi, ettei maksan siirtoa voida tehdä, koska siirtomaksassa on syöpä. Mutta onneksi löytyi toinen maksa leikkausta varten. Ihmettelin, että olin puoli vuotta odotellut ensimmäistä maksaa,
ja sitä sitten ei voitu käyttää. Mutta onneksi löytyi toinen maksa samaan aikaan, kun olin jo nukutettuna. Sain toisen maksan. Tunsin, että se oli kuin Jumalan lahja. Sain elämän, se oli ihmeellistä. Nukutettuna en tiennyt mitään, mitä tapahtui. Myöhemmin vaimoni kertoi minulle. Hän oli pelästynyt, koska ensimmäistä maksaa ei voitu siirtää minuun, mutta lääkäri sanoi löytäneensä toisen maksan. Olin odottanut puoli vuotta ja se epäonnistui, mutta sitten ilmestyi toinen maksa. Jo nukutettuna sain toisen maksan. Uskomattoman ihmeellistä. Niin. Kiitos haastattelusta. Kiitos mielenkiintoisesta keskustelusta. Me tavataan taas seuraavalla kerralla. Hei, näkemiin!